Asia avaa. Riippu. Nähtiin. Nytkin on. Ja Sammokissa kun on juonut niin. On juonut ihan päästään. Yhdeksän Sammossa. Alussa vahtaa joku Aki mulle lisää vielä. Etkä itse saa. Mä oon sen verran humalassa, mä pelkään. No ei sai päällä. Mulle myy enää. Niin mä pelkään jo. Mä pelkään jo. Muista näin sitä lahaa. Tiedätkö koulusta vai? Mä oon niin humalassa tänään. Miksi tää Mä oon monta kertaa jo tullut kiinni sinne.